Suomen metsi johtaa Tero-lauma. Painalais kapsisi takoo hedareita napsiin. Voi vittu, kunit loppu! Mora käteen, statsit nousee 100/0. Näin on ihan vittu hyvä olla. Hei, osta hapukka. Paljon maksaa? 20. Tossa. Joo, metsi ostaa tänään kontterin, laitan nimeksi Hunteriin. Tänään mä cheatit mesestä kaverilta saan. Sit mennä cheatailemaan. Voi vittu, mua vituttaa, kaikki huutaa, potkikaa. Vittu! Vittu! Vittu, mä tapan sut. Joo, mä menen takas pelaamaan, en jaksa morattaa. Osta nämpäri, kaikki huutaa vitun kämpäri. Jee! On kaikesta paras! Kaikki huutaa vitu statsi varas! Voi vitu, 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 vittu! Mä vaan bännit sain siltä vittu homo Akmililta kai! Voi vittu! Joo, meet Jouna viholliselle ja mitä se on mun metsi johtaa Tero-lauma. Painan alas kapsin, sit ämpärin heidoreita napsiin. Voi vittu, kunit loppu! Mora käteen, statsit nousee 100/0. Näin on mun vitun hyvä olla.